Terve, terve! Nyt ollaan tässä Etelän Eestissä ja tehdään tommonen spiraalikimppu niittykukista ja tässä sitten olen kerännyt pellolta erilaisia ja myös puutarhasta. Joo. Noin. Oh. Joo, kun nämä on mukavasti tässä kaikki käsiteltyt. Ihat ylös. Yes. Ja tää on tommonen kiva se rohtupirma juuri. On kaunis tommonen vähän ton näköinen niinku kukkakaupassa perukkikukka. Joo. Sitten mulla on koristeporkkanat täällä tommosta tummanpunasta. Ja se on kaunis tommonen. Kaunis ja myös valkoista. Ja valkoinen yllätys, että se kasvaa ihan niituilla. Että. Joo. Ja tässä on tommonen siankärsämä. Tommonen kaunis ja sykkä tommonen vähän tommonen kirkkaan valkoinen. Kaunis. Ja ihan vaan laitan spiraalia. Elikkä mä tulen vielä tähän kameran eteen, näytän teille läheltä. Sormet pidetään näin. Tää on oikea asento, ei näin. Näin pidetään sitten paralleellisessa kimpossa. Mutta ammattilaiset pitää sormi näin ihan rennosti. Joo. Noin. Vähän sykästä ruskeata. Vähän. Sitten on tommonen niinku peltovillakku tai joku tommonen tosi ihana vähän valkoista tupsu. Ja aina spiraalikimpussa voi nostella sit materiaalia ylös alas, mutta se itsestä ne menee tähän kuin paina niinku sisällä ne kukat, että ne itsestä menee tänne niinku näin. Automaattisesti kun on hyvä spiraali. Sitten tässä mulla on vielä valkoista ruiskukka. Tää on sitten eestinlainen kansalliskukka, mutta sinisenä on se. Mutta nyt nykyaikana on tullut niin paljon näitä erilaisia muotoja tai värejä tästä. Joo. Ja heinätyötä tehty paljon täällä Eestissä nuoruuden aikana. Nykyaikana enää ei näköjään, mutta täällä löytyy ihania materiaaleja kyllä nyt, että joo, noin. Nyt mä taas käännän sitä kimppua näin päin vähäsen. Oho, täällä on yksi liian paljon sama materiaali samassa paikassa, eli laitetaan tämä kaveri tänne puolelle. Joo. Sitten mä laitan vielä tommosen valkoisen daalian, mitä on taas itse kasvattama. Yritän laittaa siihen ihmisen keksimän kultaisen leikkauksen mukana. Laitetaan tästä näin, mä leikkaan poikki. Yhden kukan paikka. No yritän tehdä. Mä katon näin päältä itse. Sit mä näen, että se tulisi niinku pyöreä. Oi hitsi. Toi aurinkolasku on ihana. Ja tätä mä nautin. Mä katon vielä nyt vielä. Tän yksi kosmoskukka vielä tonne. Nyt tekes mieli laulaa jotakin. On niin hyvä fiilis kyllä. Täällä on oikeasti ihana. Ja sen takia, kun mä yritänkin tulla Eestiin aina mahdollisimman paljon käymä, kun saa olla keskellä metsäihminen,
saa olla keskellä metsä sitten ihmisestä tuleekin todella vahva. Ja hermo kyllä lepa. Hermo lepa täällä. Et täällä mä en tiedä kuuluuko sinne kameran mikki, mutta heinäsirkat täällä laulaa ja maalaisromantikka. Joo. Noin. Vähän tätä kukka vielä tänne. Oh, kaunis, kaunis. Kaunis, kaunis. Noin. Joo. Mutta tää kimppu sitten jo tommonen niinku kukkakauppakimppu, että kukkakaupassa tehdään syksy pieniä nopeita, mutta tää tekniikka pitää hallitseta, kun haluu kukkakaupassa tehdä myös näitä pieniä kimppuja. Elikkä nyt tää ala näyttämään siltä, että tää spiraali ei mahtu enää käteen. Ja mä tulen kohta taas kameran lähelle ja näytän teille yhden jutun, mikä on tärkeä. Tiedän, mä otan tosta yhden materiaali tästä ja näytän taas, että miksi on tärkeä spiraali. Miksi pitää olla kukat spiraalit? Miksi me tehdään spiraalikimppua? Ja sen takia, kun nämä kukat on tässä spiraalissa, näitä mahtuu enempää käteen. Ja tähän näin. Spiraalissa tästä, joo. Ja näin. Ja näitä voi sitten putsata vielä. Joo. Ja nyt. Joo, eli tämä kimppu on nyt valmis ja minä käytän sakseita kimpun leikkamiseksi. Ja mä löysin tästä Vurumaalta ihanat tommoset lampavillasakset. Ja mä kokeilen, toimiksiko ne. Ei toimi kyllä. Otetaan ihan normisakset. Ja mä tulen taas sinne kameran lähelle ja mä näytän ihan läheltä, miten mä leikkaan näitä varsia. Joo, kun aloittelijana taas olen tehnyt myös sen virheen, mä olen leikannut liian lyhyksi. Eli jätetään vähän pidemmäksi. Ja viimeiset vielä. Joo, näin. Joo. Joo, ja seuraavaksi mä näytän teille sidoksen. Ja nyt laitettiin se lanka moninkertaisesti, eli tässä on 4 kertaa. Joo. Ja sitten tänne vaan solmu. 1 ja lukitus 2. Noin. Ja tästä näin. Noin. Ja sitten vielä ei liian kovasti, ei liian rennosti. Ja sitten vielä se viimeinen umpisolmi. Noin. Voila!